10, 9, 8, 7, 5, 6, 4, 3, aja! Varataan oikealla hyppynaukka. Ohi. Kärkipaikka vaihtui, Teemu teki virheen tuossa keskivaiheella, Mikko Ylinen kärjessä. Janila on jäänyt. Tilanne tällä hetkellä Teemu Saaralainen, Mikko Ylinen, Jani Ravantti siinä kärkipolkikkoa. Sen jälkeen Jari Toivonen, Vili Hakala, Tommi Suuripää, Mikko Heikkilä, Ilkka Teittinen, Timo Pappala, Heena Kuuse.
kärjessä todella tiukkaa. Jani Ravatti kolmantena ja siinä hänellä 1,5 sekuntia taaksepäin Jari Toivosen tilaa. Kaksikko rupeaa lähestymään Heikkilään ja Suuripäätään. Siinä on ykkönen ja kakkonen ihan samas niinku, ja me saamme molemmin kerralla tilaa. Puoli minuuttia ajoaika jäljellä. Kääkin kaksikko tulee tuohon takaosa toppariin. Annetaan ihan mukavasti tilaa. Aikaa jäljellä. Kärki on viimeisellä kierroksella. Siellä aletaan tulee sitten maaliin jo. Vielä kun Jani tulee maaliin, kaikki on maalissa. Kaikki autot maalissa.